Eetu, tänään upea voitto, kliininen 3-0 voitto Ässistä. Miten tiivistät matsi? No mun mielestä oli aika solidi yleispelaaminen meiltä, että pystyttiin hyökkäämään hyvin, pystyttiin tilkitsemään oman pää ja sitten siihen kirsukkana kakun päälle, niin Raju otti kaikki tarvittavat kopit ja muutaman vähän hienommankin kopin siellä, niin mun mielestä tosi solidi esitys meiltä. No kaksi maalia miehelle tänään, kerrotko vähän maaleista? Joo, ei, ekassa niin Muse antoi puolen vaiho Loimikselle ja Loimis fiksuna poikana huomasi, että mä satun olemaan sillä maalilla ja sen tiedä, osuko jalkaa vai luisi mailaa vai mistä meni sisään. Sitten se toinen, niin siinä pentiin Jossin kanssa pikukivenkoon siinä sinisen päälle ja ajattelin, että ei ole nyt ammuttu niin hirveästi, niin kokeillaan nyt kerrankin sitä kaukolaukausta ja nyt sattuu vaan menee sisään. No tää oli toinen peli nyt tällä ketjulla. Loimis tosiaan hypännyt siihen loimarantaiseen laidalle, niin miten toi teidän ketjun peli on toiminut? No mun mielestä tuolla Tampereella siinä oli vielä vähän hakemista, että haettiin vähän toisiamme siinä, mutta sitten mun mielestä se oli tänään ihan solidia siinäkin, että pystyttiin pysyä tuolla hyökkäyspäisen kiekossa ja mun mielestä Loimis tuo siihen aika hyvin juonikkuutta, se on aika vekkuli kaveri sen kiekon kanssa, niin mun mielestä Loimis on ollut hyvä lisä meille siihen. Mut hei, neljäs voitto putkeen ensimmäistä kertaa tällä kaudella, viides voitto kuuteen peliin, eikö näin, niin mitä sanot, miksi se kulkee näin hyvin? No varmaan ollaan pystytty pitämään meidän työmäärä korkealla, puolustaa hyvin ja sitten ollaan pystytty myös vähän venyttämään vastustajan verkkoa siinä samalla, niin mun mielestä sen on ollut hyvä lääke. Ja vaikka tänään ylivoima ei toiminutkaan, niin mun mielestä ylivoimakin on ollut viime otannalla niin tosi hyvässä kuosissa, niin se on varmasti auttanut siihen, että ollaan pystytty voittamaan näitä pelejä. No nyt on kiva lähteä Kuopioon huomenna hyvällä itseluottamuksella. Kyllä. Kiitos Eetu. Yes, kiitti.